No niin, tästä nopea. Se haltaa uusin tattelu. Ei tänään, tää on nyt illan vikapeli. Niin tästä. Bulletti, että nyt mennään kovaa ja taas tosta uusinta. 2 minuuttia aikaa per pelaaja ja sitä näin. Ihan perussettiä, mutta ongelmanhan on se, että tässä ei kerkeä miettiä kuningataruhkaus. Sieltä joku tyhmä, kuningataruhkaus, joku tyhmä, sieltä ilmanen, joku tyhmä, kuningataruhkaus. Et se halus ton syödä, no sieltä toi pois. Joo, sitten, tätä se ei nähnyt, kun ei ole aikaa miettiä. Siitä. Boxpacks ja se luovutti. Aika kova jätkä, jos melkein kaikki pelit bullettia. Tonnin pinnas pysyn, joo. Sieltä iso älli. Ja ihan paska.